Esittelen Tervakirkon toimittajia ja johdatusanoissani vasta alkumusiikiksi Reijo Laitila ja Jyri Laitila soittavat saksofoneilla. Meille soi kunniaksi Luoja. Olkaa hyvä. Thank you.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Aamen, aamen, aamen. Herra olkoon teidän kanssanne. Kristillinen seurakunta, tervetuloa jälleen 3 vuoden tauon jälkeen Kuurtaneen Aholankankaan siimekseen, hiipuvan tervahaudan äärellä. Sytytimme haudan kuluneen viikon puolivälissä. Siitä lähtien läpi vuorokausien olemme valvoneet yötä päivää hautaa huolien tämän esimerkin mukaan. Tappi avattiin perjantaina. Ja siitä lähtien hauta on antanut meille mustaa kultaa. Tänään on 7. sunnuntai helluntaista. Päivän aihe on rakkauden laki. Päivän aiheen mukaan Kristus tuli täyttämään Jumalan tahdon. Siksi kristitynkin on noudatettava rakkauden lakia vieläpä paremmin kuin juutalaisten lainopettajien ja fariseusten. Pyrkiessään tähän, kristitty on valmis luopumaan jopa omista oikeuksistaan lähimmäistensä hyväksi ja osoittamaan aseista riisuvaa rakkautta myös vihamiehille. Näissä Aholankankaan maisemissa vanhojen asiakirjojen mukaan on vanhan Aho-nimisen torpan paikalla asunut Kuortaneen kappalainen Karl Hordelius. Hänellä on ehkä kyseenalainen ennätys. Hän on pitänyt 6 tunnin Jumalan palveluksen. Siihen en aio pyrkiä. 1700-luvun loppupuoliskolla tilannimi muuttuu Aholaksi. Ja siitä saamme nimityksen Aholankangas. Tervan polttoa täällä on harjoiteltu ja harjoitettu jo 1800-luvun alkupuoliskolta. Me kuurtanilaiset arvostamme kotiseutuhistoriaa ja siinä hengessä Kuortaneen Lions Club on elvyttänyt vanhan tervanpolton talonpoikaisen perinteen uudelleen henkiin. Nyt haudassa muutaman päivän napsuneiden ja mustan aarteensa hikoileiden puiden koloaminen alkoi tosiaan jo 3 vuotta sitten. Ja tänään on ihan syytä levätä tervakirkon merkeissä. Tervakirkon järjestelyjä ovat johtaneet Kuortaneen klubin leijonaveljet. Tervahauta ja tervakirkko on ollut ajatuksissamme monien viikkojen ajan. Haluamme myöskin tällä tavalla järjestömme tehtävän mukaisesti palvella seurakuntalaisia. Olemme kutsuneet tähän seurakunnan arvokkaaseen palvelutehtävään myös muita alttiita. Musiikista vastaavat kuurtanilaiset harmonikan taitajat Esa Märijärvi, Tuija Aho ja Antti Sytelä. Heidän lisäkseen tervakirkossa palvelevat saksofonistit Reijo Laitila ja Jyri Laitila. Erkki Mustikkamäki ja Kuortaneen korsokyöri laulavat. Suntiona on toiminut leijonaveli Mika Miitanen ja pappina allekirjoittanut Jari Alalahti. Olen Lapuan hiippakunnan papistua, mutta nykyisessä virassani palvelen Virtain lukion uskonnon lehtorina. Mukailen vähän vanhaa kuurtanilaista sananlaskua, jossa Hiippalan Sanna sanoo, tervahaudasta maantien tolopasta ja Jumalan sanasta ei pidä koskaan mennä liian kauas. Herra,
Me tunnustamme sinun totuutesi valossa, että olemme tehneet syntiä ajatuksin, sanoin ja teoin. Sinä olet antanut meille lähimmäisen, että rakastaisimme häntä niin kuin itseämme. Olemme kuitenkin olleet itsekkäitä ja kätemme on ollut hidas auttamaan. Emme salaa rikkomuksiamme, tunnustamme ja hylkäämme ne. Herra, saammehan armosi. Yhdymme kaikki synnin tunnustusvirteen 720. Jumala on antanut meille Jeesuksen Kristuksen pelastajaksi. Hän kuulee rukouksemme ja antaa meille kaikki syntimme anteeksi. Hän lahjoittaa ilon ja rauhan. Aamen. Yhdymme kiitosvirteen. Sinulta saamme kaiken hyvän. Anna sen vaikuttaa tahtoomme ja tekoihimme. Opeta meitä ajattelemaan vähemmän sitä, miten muut kohtelevat meitä, ja enemmän sitä, miten itse toimimme. Auta meitä unohtamaan loukkaukset ja opeta sovittelemaan. Muistuta siitä, että kuulumme yhteen kaikkien ihmisten kanssa, koska olemme kaikki sinun luomiasi. Herra, tätä rukoilemme Jeesuksen Kristuksen tähden. Aamen. Kuulemme ensimmäisten lukukappaleen sanoja 3. Mooseksen kirjasta luvusta 19. Lukijana Terva Siira, Rauno Laitila.
sanoi Moosekselle. Sano Israelin kansalle, olkaa pyhät, sillä minä, Herra, teidän Jumalanne, olen pyhä. Jokainen teistä kunnioittakoon äitiään ja isäänsä. Pitäkää kunniassa sapatti ja määräykset, jotka olen siitä antanut. Minä olen Herra, teidän Jumalanne. Älkää kääntykö seuraamaan epäjumalia, älkääkä valako itsellenne Jumalan kuvia. Minä olen Herra, teidän Jumalanne. Älkää varastako, älkää valehdelko, älkää pettäkö toisianne. Älkää vannako väärin minun nimeeni, sillä jos niin teette, häpäisette Jumalanne nimen. Minä olen Herra. Älä tee toiselle vääryyttä, äläkä ota mitään väkisin. Älä pidä päivätyöläisen palkkaa itselläsi yli yön. Älä pilaile kuuron kustannuksella, äläkä pane estettä sokean tielle, vaan pelkää ja kunnioita Jumalaasi, minä olen Herra. Älkää oikeutta jakaessanne tehkö vääryyttä. Älä ole puolueellinen köyhän hyväksi, mutta älä myöskään suosi mahtavaa, vaan ole lähimmäisesi tuomarina oikeudenmukainen. Älä kulje panettelemassa heimolaisiasi, älä saata lähimmäistäsi syytöksilläsi hengenvaaraa. Minä olen Herra. Älä paheksu lähimmäistäsi vain ajatuksissasi, vaan nuhtele häntä avoimesti. Muuten joudut osalliseksi hänen syyllisyydestään. Älä kosta omaan kansaasi kuuluvalle, äläkä pidä yllä riitaa hänen kanssaan, vaan rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Minä olen Herra. Tämä on Jumalan sana. Toisen lukukappaleen tulee meille lukemaan Raimo Kallioniemi, Lions Clubin nykyinen presidentti.
roomalaiskirjeen 12. luvusta. Kuulkaamme Jumalan sanaa Paavalin kirjeestä roomalaisille. Olkaa keskenänne yksimielisiä. Älkää pitäkö itseänne muita parempina, vaan asettukaa vähäosaisten rinnalle. Älkää olko omasta mielestänne viisaita. Älkää maksako kenellekään pahaa pahalla, vaan pyrkikää siihen, mikä on hyvää kaikkien silmissä. Jos on mahdollista ja jos teistä apu teistä riippuu, eläkää rauhassa kaikkien kanssa. Älkää ottako oikeutta omiin käsiin, rakkaat ystävät, vaan antakaa Jumalan osoittaa vihansa. On kirjoitettu. Minun on tuomio, minä maksan tekojen mukaan. Näin sanoo Herra. Edelleen sanotaan, jos vihamiehelläsi on nälkä, anna hänelle ruokaa. Jos hänellä on jano, anna juotavaa. Näin keräät tulisia hiiliä hänen päänsä päälle. Älä anna pahan voittaa itseäsi, vaan voita sinä paha hyvältä. Tämä on Jumalan sana. Yhdymme päivän virteen 1.7.8. Siis häntä me rukoilemme.
luetaanpa pyhää evankeliumia. Jeesus sanoi, minä sanon teille, ellette te noudata Jumalan tahtoa paljon paremmin kuin lainopettajat ja fariseukset, te ette pääse taivasten valtakuntaan. Teille on opetettu tämä isille annettu käsky, älä tapa. Se, joka tappaa, on ansainnut oikeuden tuomion. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka vihoissaan veljelleen, joka on vihoissaan veljelleen, on ansainnut oikeuden tuomion. Samoin jokainen, joka sanoo veljelleen, senkin hölmö, on ansainnut suuren neuvoston tuomion. Ja se, joka sanoo, sinä hullu, on ansainnut helvetin tulen. Siis, jos siis olet viemässä uhrilahjaasi alttarille ja siinä muistat, että veljelläsi on jotakin sinua vastaan, niin jätä lahjasi alttarin eteen ja käy ensin sopimassa veljesi kanssa ja mene sitten vasta antamaan lahjasi. Tarjoa vastapuolellesi sovintua jo silloin, kun vielä olet hänen kanssaan matkalla oikeuteen. Muuten hän saattaa luovuttaa sinut tuomarille ja tuomarivartijalle, ja niin sinut teljetään vankilaan. Usko minua, sieltä sinä et pääse ennen kuin olet maksanut kaiken viimeistä kolikkoa myöten. Ja teille on opetettu tämä käsky, älä tee aviorikosta. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka katsoo naista niin, että alkaa himoita häntä, on sydämessään jo tehnyt aviorikoksen hänen kanssaan. Jos oikea silmäsi viettelee sinua, repäise se irti ja heitä pois. Onhan sinulle parempi, että menetät vain yhden osan ruumiistasi, kuin että koko ruumiisi joutuu helvettiin. Ja jos oikea kätesi viettelee sinua, hakkaa se poikki ja heitä pois. Onhan sinulle parempi, että menetät vain yhden jäsenen, kuin että koko ruumiisi joutuu helvettiin. Korsokööri, olkaa hyvä.
minä tosiaan pistin pyhävaatteet päälle ja ajattelin tulla saarnaamaan. Tiedättekö, istuin työpaikallani Virtain lukion opettajahuoneessa juomassa kahvia. Olin arkiaamu, olin huoleton, larailin Hesaria ja odottelin joutilaana tunnin alkamista. Huoneeseen ryntää saksan opettajamme, vilkas sydämellinen karjalaisrouva Heli. Hänen nimensä on Heli. Ja hän on Mäkihallilan Sirkun hyppökaveri. Missä Sirkku? No. Hänen Helin tunnistettava korkkareiden kopina yleensä kuuluu 100 metrin päästä jo, mutta nyt hän pääsi yllättämään. Huolettomasti ensin yleisellä tasolla tervehtien hän ojentautuu opettajahuoneen kahvipannua kohti ja lyhyen mietiskelyhetkensä jälkeen kääntyy ja katsoo tiiviisti mua päin. Ja tällä kertaa tarkkailee ja epäilee jotain. Me ollaan oltu Helin kanssa työtovereita 4. vuosisata ja tunnemme toisemme tarpeeksi hyvin, että pystymme päättelemään joistakin asioista tunnetiloja. Ja lyhyen hiljaisuuden jälkeen hän lausuu sydäntäni lämmittäviä sanoja, joiden takana on hänen mukaansa joku naisen salainen vaisto. Mutta saatte odottaa hetken aikaa, palaan näihin sanoihin saarnan loppupuoliskolla. Tervetuloa tosiaan Aholankankaalle kurtanelaisten varsin rakkaaksi kesäiseksi kohtaamispaikaksi muodostuneelle tervahaudalle. Viime maanantaina ladoimme jo 3 vuotta pihkaa vuotaneet, kehittyneet, sahatut ja halotut tervakset tiukaksi haudaksi. Nyt hauta on huomattavasti pienempi ja silloin se oli kunnioitusta herättävä suuri. Jos mulla alkaa tämä mikki pätkiä tai mulla alkaa pätkiä muuten, niin mä siirryn tuonne toiseen mikrofoniin. Viime keskiviikkona illasta sitten sytytimme haudan ja kaupungin kunnanjohtajan johdolla avattiin tappi toissapäivänä perjantaina. Onko nyt Kurtaneen kaikissa kinkeripiireissä kaikki asiat hyvin? Jos ei, niin ilmoitelkaa diakoniatyöntekijöille ja tulkaa ilmoittamaan Leijonaveljille. Me olemme alttiita auttamaan. Minä kerroin 3 vuotta sitten tuttavastani, joka oli menettänyt lyhyen ajan sisällä koko lapsuuden perheensä. Ja hän itse oli saanut vakavan diagnoosin. Hänen sydämessään oli jotain ylimääräisiä reikiä. Ja voin kertoa teille, että näiden vuosien jälkeen tämä henkilö on edelleenkin elossa ja tyytyväinen elämäänsä. Jokin elämän lanka on häntä pitänyt elossa. Hän lähetti jopa viestin, että olisi syytä kokoontua nostamaan malia hänen edelleen jatkuvalleen elämälleen. Hänen elämän lankansa pitää. Tervaspuussakin on tämmöinen elämän lanka. Tämä on yksi esimerkki niistä haloista, jota tuonne hautaan on ladottu. Ja jatkan ilman mikkiä. Tässä on 10-levyinen elämän lanka, joka pitää tämän puun elossa. Ja muualta tämä on karsittu ja kolottu ja se on alkanut pihkaa erittämään hyvinkin voimakkaasti. Jokainen tämän jumalanpalveluksen jälkeen voi tulla haistamaan tätä puuta tai taitaa tuoksua terva täällä muutenkin ja sehän on kaikille meille hyvinkin tervetullut tuoksu. Aitoa se on. Mutta meidän jokaisen elämässä on semmoinen
elämän lanka. Elämä saattaa meitä karsia ja koulia ja repiä meistä oksia ja jättää meissä vuotamaan elämän pihkaa. Mutta meissä on kuitenkin semmoinen pieni elämän lanka, joka pitää meitä elossa. Se on elämän antajan lanka. Ja se on ihmeteltävä, mistä se tulee, miksi se meissä on. Jossakin vaiheessa se aina meiltä sitten kuitenkin katkee ja me saamme päättää tämän elämän sitten odottamaan ylösnousemusta. Tänään on siis tosiaan 7. sunnuntai helluntaista. Päivän aihe on rakkauden laki. Ja päivän aiheen mukaan Kristus tuli täyttämään Jumalan tahdon, ei kumoamaan sitä. Ja siksi meidänkin tulisi noudattaa rakkauden lakia vieläpä paremmin kuin fariseusten ja lainoppineiden. Me emme voi saarnata me papit ihan mistä tahansa. Kirkkovuosi määrää meille, mistä meidän pitää saarnata. Ja tietysti itsekin voisin mielelläni saarnata melkein joka päivä vaikka joulun lapsesta, mutta se ei onnistu nyt. Tietysti nytkin voisi olla vähän outoa saarnata joulun lapsesta, joka on meille tuttu sydän talven saarnateksti. Tai sitten vaikka laulujen laulusta, jossa kerrotaan hyvinkin syvällisesti jopa voisi tulkita jopa sukupuolisesta rakkaudesta. Mutta kuulittehan kaikki, millainen evankeliumiteksti oli nyt siunaantunut allekirjoittaneille. Joka katsoo naista himoiten, on jo tehnyt hänen kanssaan aviorikoksen. Mehän oltaisiin silmättömiä kaikki. Juke eli siunakkoon voisin sanoa, voi veljet ja sisart. Juuri kuultu Vanhan testamentin teksti puolestaan avasi meille niin tuttua, perin tuttua Mooseksen lakia. Juutalaiseen uskonnolliseen kalenteriin kuuluu erityinen syntien sovituksen juhlapäivä. Sapattien sapatti, siitä on joku saattanut kuullakin. Sitä kutsuu juutalaiset nimellä Joom Kippur-päivä. Tuolla päivänä uhrataan karitsa kansan syntien sovitukseksi. Tänä vuonna 2022 juutalaiset viettävät vuotta 5783. Ymmärtääkseni he laskevat sen luomisesta alkaen. Ja heidän suuri sovituspäivänsä on jälleen tulevan lokakuun 4. päivänä. Tämän uhrikäytännön avaamiseen me tarvitsemme päivän ensimmäisen lukukappaleen tekstiä ja avataan sitä ihan patriarkoista alkaen. Muistattehan te, kuka oli Abraham? Aika helppo. Entä Iisak? Ei liene vaikeeta. Jaakob ja Joosef. Ihan vain muutamia mainitakseni. Näistä Vanhan testamentin tutuista kertomuksistahan me muistamme, että Israelin kansan kehityshistoriaan ovat kuuluneet säännölliset puhdistukset, joissa joku toinen sijaistaa varsinaista johonkin tehtävään oikeutettua tai velvoitettua. Iisak valittiin Ismailin sijasta. Ismailhan oli Haagarin poika, joka oli Abrahamin vaimon, Saaran palvelijatar. Ismail oli esikoinen, mutta Iisak valittiin. Jaakob valittiin Esaun sijasta. Joosef valittiin Rubenin sijasta, vain näitä tunnetuimpia esimerkkejä. Kun Aatamin ja Eevan toilailut pahan ja, hyvän ja pahan tiedon puun hedelmien kanssa oli saattanut ihmiskunnan kuoleman uhan alle, Mooseksen lain eli Tooran avulla langennut Israelin kansa saattoi päästä takaisin paratiisin tilaan. Tämä Mooseksen laki, eli Toora ja laki, toimii tiukkana ohjenuorana lakikirjana, jota kirjaimellisesti noudattaen pelastutaan. Israelin kansan keskuudessa syntyi olettamus, että jos joku israelilainen
pystyy noudattamaan lakia 24 tuntia, niin Edenin puutarha perustetaan uudelleen. Tähän ei kuitenkaan tunnetusti kukaan pysty. Tooran rakkaudettomat vaatimukset on vedetty niin korkealle, että tähän ei pysty kukaan. Ja tähän langenneen ihmiskunnan ja Jumalan pyhyyden kuilun ylittämiseksi me tarvitsemme karitsan uhraamista. Juutalaisten käsityksen mukaan karitsa on alempi olento. Se on kuulemma niin tyhmä, että se ei pysty tekemään edes syntiä. Sen takia se on puhdas. Ja se on uhrauskelpoinen. Karitsan kaula katkaistaan ja veri pirskotetaan syntien sovitukseksi Jerusalemin temppelissä. Näin karitsan veri puhdistaa synnit, mutta vain vuodeksi. Ja ensimmäiset kristityt Rooman valtakunnassa pitivät itseään vain yhtenä vaiheena ihmiskunnan sovituksen tilan tavoittelussa. Mutta erona juutalaisen lain noudattamiseen, niin kristityt ajattelivat, että Jeesus on se uhri, se karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Ja kuulemamme Uuden testamentin Paavalin teksti myötäilee tätä samaa ajatusta, mutta Paavali rakentaa vähän 20 vuotta myöhemmin Jeesuksen kuoleman jälkeen, hän rakentaa jo rakkauden teemoja, viittaillessaan tunnistettavasti Mooseksen lakiin ja samalla kehottaessaan Rooman kristittyjä vieläkin täydellisempään lain noudattamiseen. Muistammehan me, että Paavali kirjoittaa Roomassa vaikuttaville juutalaisille ja kristityille, jotka olivat jo kauan riidelleet lain noudattamisesta ja rakkauden laista. Rooman keisari oli niin kyllääntynyt näihin juutalaisiin ja kristittyihin, että oli jo kerran karkottanut heidät Rooman valtakunnasta. Paavalikin tervehtii roomalaiskirjeessään juutalaisia ja kristittyjä aloittamalla roomalaiskirjeensä kreikaksi ja hebreaksi. Eli hän tarjoaa armoa ja rauhaa. Kreikaksi charis ja hebreaksi vanha tuttu shalom. Heidän tulisi elää rauhassa, mikäli se vain suinkin heille on mahdollista. Päivän evankeliumitekstissä viimein käsitän Jeesuksen nostavan rakkauden ja sopimisen lain jopa Jerusalemin temppeli uurin edelle. Me tulemme huomaamaan, että vaativan ja ulkonaisen Mooseksen lain käyttökelvottomuus, se on käyttökelvotonta ristiinnaulitsemisen jälkeisessä tilanteessa. Jeesuksen kuolemaa alettiin pitää tuohon aikaan ristiinnaulitsemisen jälkeen viimeisenä uhrina, jonka jälkeen Jom Kippur-uhria ei enää tarvitse uhrata Jerusalemin temppelissä. Jeesus on se viimeinen. Ristiin kuolema tulkittiin Vanhan testamentin valossa heille juutalaisille perin tutuksi sijaiskuolemaksi ja syntien sovitukseksi. Moni asia loksahtaa paikalleen, kun vähän ajatuksia availee. Eihän Jeesuksen jalkojen luita katkaistu. Ei katkaistu myöskään Betlehemissä 10 kilometrin päässä Jerusalemista kasvatettujen uuhien urosesikoisten lampaiden jalkoja. Ne piti olla puhtaat kuin koser. Uhrin äidin täytyy olla synnitön ja viaton. Uhrin äidin täytyy olla neitsyt uskonnollisella kielellä. Mooseksen lain mukaisen viimeisen uhrin täytyy olla siinyt pyhästä hengestä. Hän on puhdas aatamisynnistä. Tämä uhri on Jumalan poika, joka maksaa ihmiskunnan syntivelan. Hän on viaton kärsijä, sijainen, Vanhan testamentin monien esikuvien mukaisesti. Lopulta me päädymme päätelmään, että Jeesus on sovittanut kaikkien maailman ihmisten synnit, koska Abrahamista polveutuu kaikki kansat. Näin meille on Raamatussa kirjailtu. Mitä meille jää, jos synnitkin on sovitettu? Meille jää rakkaus. Lutherin mukaan rakkaus ihmiskuntaa kohtaan kohdistuu syntiseen ihmiskuntaan, jonka Jumalan rakkaus saattaa olemaan olemuksensa mukaisesti. Rakkauden lakiin kuuluu ihmisten rakkaus toisiaan kohtaan, meidän rakkautemme toisiamme kohtaan. Meidän pitää palvella toisiamme, kantaa toistemme taakkoja ja raivata elämän esteitä. Voin väittää joihinkin elämän kokemuksiini viitaten, että elämän tarkoitus sitten kuitenkin on varsin yksinkertainen.
toisten ihmisten palvelemiseen antautuminen ei liene vaikeeta. Palveltavia sisaria ja veljiä ovat kaikki nämä meidän polut täynnä. Heitä voidaan kohdata satunnaisesti ja yllättäen siellä täällä. Viimeksi toissapäivänä yritin parhaani mukaan lohduttaa rakasta menehtynyttä elämän kumppaniaan, pitkäaikaista luokkakaveriani, murhemielin kaipaavaa Minnaa, joka täällä tervahaudalla yksinään illalla vaelteli. Psykologiasta olemme oppineet, että autetuksi tulemisen kokemus on paljon isompi kuin auttajan kokemus siitä, mitä hän on auttanut ja miten hän on auttanut. Palvelutehtävässä toimiva ei tunne ehkä antaneensa mitään, mutta avun saaja kokee sen suunnattomana apuna. Tähän palvelutehtävään kristillinen kirkko meitä kaikkia kutsuu. Kansainvälinen Lions-järjestö ja tervahautaa 3 vuoden välein polttava kuortaneen Lions-klubi on voittoa tavoittelematon hyväntekeväisyysjärjestö, jossa touhukas veljistö jaksaa vuodesta toiseen etsiä käytännön rakastettavia kohteita. Voimme vakuuttaa, että tervahautatapahtuman kaikki tuotto menee erittäin hyviin tarkoituksiin alttiiden leijonaveljeen toteuttamana. Tämä alussa esittelemäni kollegani, Saksan lehtori Heli, kääntyessään opettajahuoneessa uudelleen tarkkailemaan allekirjoittanutta, lausuu olemuksestani tekemäänsä päätelmään viitaten, että olen rakastunut. Kysyin hyväksyvästi naurahtaen, että mistä sen näkee? Heli vastaa, että kyllä nainen näkee. Hän oli muuten päätelmässään täysin oikeassa, ja voin vakuuttaa, että rakkaus tekee onnelliseksi. Ja rakkauteen vielä viitaten, mulla on vielä yksi iloinen ilmoitusasia tälle seurakunnalle. Nyt on niin, että Mäki Mustapään Eeli on löytänyt itselleen morsiamen. Ja Paston Kati on puolestaan löytänyt itselleen Eelistä sulhasen. Mihin te ootte? Hyvä. Elikkä avioliittoon kuulutetaan Kati Liisa Maarit Pasto ja Eeli Juhani Mäkimustapää, molemmat kuortaneen seurakunnasta. Kristillinen seurakunta rukoilee teille rakkautta ja uskollisuutta avioliiton rauhallisiin satamiin ja myrskyisille merille. Hyvä tervakirkkoon kokoutunut seurakunta, olkaa siunattuja, älkää murehtiko, rakastakaa lähimmäistänne. Ja pyydän todella anteeksi tämän mikrofonin toimimattomuutta, mutta toivottavasti pystyin palvelemaan teitä niin, että lähdette täältä aikanaan siunattuna ja ravittuna. Tunnustamme yhteisen kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Aamen. Erkki Mustikkamäki ja saksofonit Reijo Laitila ja Jyri Laitila, olkaa hyvä. Kiitos sulle, Jumalani,
Kolehti, joka seuraavan virren aikana kerätään, kohdistetaan partiolippukunta kuortaneen kuismille. Partiolaisten rakkauden ohjeena on jokahetkinen valmius lähimmäisen palvelemiseen. Heidän tunnuksensa on tuttu, ole valmis. Yeah.
kaikissanne, Jeesuun hyvin nälkäiset. Merten virtain alasparve laulakaan. Kaikki vuodut vaanullanne, Herra kunnioittakaan. Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua kaikesta hyvästä, minkä olet meille suonut. Siunaa tämä uhri lahja, anna sen koitua palvelualttiiden partio nuorten kätten kautta tarvitsevien hyväksi pyhän tahtosi mukaan. Pyhä Jumala, me rukoilemme sinua kirkkosi puolesta, että se olisi toivon ja rakkauden merkki tässä maailmassa. Anna meille vastuun mieltä ja rohkeutta kaikessa, mitä teemme. Anna viisautta toteuttaa tahtoasi. Rukoilemme tämän seurakunnan ja sen jäsenten puolesta ja hiippakunnan piispan Matti Salomäen puolesta. Rukoilemme kaikkien yksinäisten ja hylättyjen puolesta. Anna meille herkkyyttä kuulla heidän viestejään. Rukoilemme kaikkien niiden puolesta, joita elämäntilanne ahdistaa ja huoli ja pelko musertavat. Rukoilemme työttömien ja työn näännyttämien puolesta. Rukoilemme sairaiden ja eri tavoin unohdettujen ja pahoinpideltyjen pideltyjen ja laiminlyötyjen lasten puolesta. Rukoilemme tämän kunnan, maamme ja kansamme puolesta. Tasavallan, presidentin ja hallituksen, eduskunnan ja kaiken julkisen vallankäytön puolesta. Rohkaise meitä kaikkia rakentamaan yhteiskuntaa, jossa jokaista kohdellaan inhimillisesti ja jossa on turvallista elää. Rukoilemme maailman kaikkien johtajien puolesta. Anna päättäjille viisautta ja vastuuntuntoa. Me tuomme eteesi kaikki sotien uhrit. Katso armollisesti oikeutettua puolustussotaa käyvien kansojen puoleen. Salli oikeudenmukaisuuden voittaa ja langeta rangaistuksesi oikeudettomille hyökkääjille. Jätämme itsemme, toinen toisemme ja koko elämämme sinun haltuusi. Kuule meitä, kun yhteen ääneen rukoilemme, niin kuin poikasi on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Yhdymme ylistysvirteen.
Siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille arvollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne, antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Yhdymme päätösvirteen 332.
Kirkonmenojen jälkeen kunta tarjoaa hernekeittoa reserviläisten soppatykistä. Ja kuultamispäivän juhlallisuudet alkavat tällä paikalla kello 12 alkaen. Kun aikanaan tältä markilta lähdette, niin lähdette rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten. Toinen toisiamme ja toinen toisiamme palvelle. Loppumusiikkina suomalainen rukous. Reijo ja Jyri, olkaa hyvä. Seurakunta, te voitte jättää tosiaan ne virsivihkoset tuossa suunnassa olevalle tumman teltan lähellä olevaan tämmöiseen tynnyriin. Vapaasti tiputatte sinne, niin ne eivät jää tänne Aholan kankaan. Voimme jatkaa seurustelua tässä ja asettukaa soppatykin ääreen, kun kutsu kuuluu. Leijonaveljet jättävät haudan. Pieni informaatio tuohon ruokaan liittyen. Istukaa ihan pieni hetki paikallanne ja kuunnelkaa. Eli traktori plus soppatykki ajetaan käteni osoittamaan suuntaan tuohon käytävälle, jonka molemmin puolin tulee ruokalinjat. Eli kaksi linjaa, mistä ruoka jaetaan. Ja jakajia on niin paljon, että siellä ei tarvitse itse sekaantua siihen muuta kuin ottaa, mitä ojennetaan. Olkaa hyvä.